Morjesta taas kaikille ja tänään pelataan sellaista peliä kuin Mafia 2. Joo. Tosiaan tää on demo, jotenka 10 minuuttia aikaa. Shit. Tai ei se mitään. Kato ihan huvikseen. Onks toi mies? Jes, toi mies. Seksitään sen kanssa. Ei kun siis Ei nyt ihan jammua. Haastetaan se tappelu. Tappelu, voitti. Ai joo. Voi vitsi poliisi, nyt voi vitsi voi uhkaa pidettää mut. Pitää lahjoina. Ai jaa. Eikö se pääse enää tuosta pois? Pääsen totta kai, mä lahjon nää. Din. Aika hyvin. Kerran mulla tuli -600 kun mä lahjon. Vittu. Mulla on nyt rahaa 1500 tai 95. Jes, nyt lähdetään lesoille meidän ihkulla pinkillä autolla. Eiks se ookin ihku? Daa. Ihku dada. Oi se. Oi kun mikä kurvi. Hillitön kurvi. Karvaton kulli. Jögenet. Otas kiinni. Joo, kun Ota tuon auto, toi on hieno. Varmaankin- Tämmönen punainen katto. Tyyppi törmää poliisiauto. Fail. Hei, käydään muuten räjättämässä toi... Siinä oli bussi. Käydään räjättämässä toi bensa-asema. Lähdetään sitten heti täältä pois. Miksei tää nyt jarruta? Voi hyvä ihminen, ei kun auto. Jarruta, hyvä auto. Tuolla. Yeah, I'm badass. Eikö mä kuitenkin badass? Fädäs. Shut up, you badass. Joo, tosin, sori kun tän kanavan nimi on Xbox-pelailua. Kai, joo. Ja toisen kanavan nimi on hyvä kanava. Kansnaho. Yeah. Joo, se on hyvä kanava. Ja mä oon taas paskaaja. Joo. Se rimmaa. Tudut. Tututum. Joo. Onko toi oli jotain random paskaa? Random DR Finland. Yeah. Hieno taksi muuten. Oi. Voi vitsi paskapää. Tää kuulostaa saatana kostetaan. Mitä asee sun? No kunnon tommonen Onslow-auto. Lada guru. No ei. Kukaan ei epäile meitä. Ja. No niin nyt. Ota siellä pulla. Ota tänne jo pulla tuuni. No niin, nyt Kato lähdetään. pulla. Ai tää olikin asekka. Ei ollut pullia. No mitä sä nyt yhtäkkiä rupeat luulemaan, että tää on joku pullakauppa? No joo, tähän on pulla. No siinä lisää pullia, pullataikinaa mukaan. Joo, niin Ota näin. Berliinin munkki mukaan vielä. Missä on Berliinin munkki? Ei kun tässä on muuten melkoinen Berliinin munkki, eikö olekin? Sensuroitu. Joo. Tän jakson nimeksi tulee Olipa se- melkoinen... Olipa Tämän serkulla. jakson nimeksi tulee melkoinen Berliinin munkki. Varmaan. Eikä varmasti. Hei, mitä? Ei, hei. You fucking shithead. You ain't get me. Jaha. Olis lähtenyt pakoon? No kun ne automaattisesti pidättää mut. Ai Tai joo. yrittää pidättää, mutta mä katson taas lahjon näin. No, GTA Ives ei pysty lahjaa. Niinpä sehän se paskettu se onkin. Mut hyvä juttu siinä, että siinä pystyy lähteä pakoon. Klubea! No niitäkin. Sekin on se hyvä puoli siinä. No ei saakeli. Eihän Se olisi... Ei, mä kuolin. Game over. Paljon sitä videoa nyt kestänyt? 4 minuuttia. 4,5. Odotetaan vielä muutama minuutti. Joo. Ja tosin mä tuun pelaamaan sellaisia pelejä kuin Duke Nukem, Castle Crashers ja tämä. Mafia 2. Just hyvä peli. Joo, skip kutsene. Hei kato, tässä on se meidän verkoinen Berliinin munkki. Baari. No oi, kun on herkullisen näköinen. Ei, nyt tulee tämmönen
Niin. Siellä on ketsuppia ja kolmioleipää. Tää on kaikki kolaa. Ai joo. Oi vitsi, se on Ketsuppia tietenkin. kun ne pitäis ketsuppia yksinäisenä jääkaapissa. Sopii aika hyvin. Juo ketsuppia. Onpas hyvää ketsuppia. Ja sit sieltä kolmioleipää. Vielä lisää ketsuppia. Nami. Nami. Kunnon ketsuppiromaani. Me ollaan ketsuppirohmuja. En mä tiedä. Tän jakson nimeksi tulee melkoiset Berliinimunkit ja melkoiset Berliinimunkit ja ketsuppirohmut. Kato, hirveä lagi. Anteeksi mun Hirveä hirvi. Eiku hirvitön. Hirvitön hirvi. Mitä järkeä. Girl like that body. Look at that body. Girl like that body. Aha, work out. Oi. Oi, kun on se bongorummut esillä. No, se hymyilee kivasti. Oottaa. Se oottaa. Ei. Kato nyt. Siis bongorummut kaipasi korostusta. Kivasti sellaista ketsuppikorostusta bongorummuun. Onks toi hyvä ota? Taas paras. Oh. Bang Gangnam Style. No, Gangnam Style on niin vanha. Harlem Shake on nykyään muodossa. Voi vitsi, homopää. Kun se ei homo. Ai, sitten tällaista peliä. Onko poliiseillakin enää Berliinin munkki? Ai. Ihanan makuinen Berliini. No, Berliinin munkki on just hyvä. Jep. Varsinkin se. Joo, varsinkin se. Miksi sitten kuiskasit? Joo. Ota ne housut pois. Ota. Hei, miten niitä on loppu? Eiku. Vielä kerran. Jatka. Joo. Tää oli tämmöstä kuiskailua. Voi vitsi, kun noille bongorummujen pitää mennä perään. Mä kutsun nykyään kaikkia ketsuppirohmuksi tai bongorummuiksi. Ai. Joo, Mafia 2, bongorummut ja ketsuppipulloja. Ketsuppirohmut. Mistä sä saisit päähän, että on yhtäkkiä jotain ketsuppia? No, se on ketsuppia. Onko se kolea tai... Se kola on ruskeeta. Ruskean väristä. Oi, zoomataan perseeseen noin. Ai. Hei, me ei olla homoja. Joo, ei. Me ollaan kusettaja homoja. Sitten siellä. Ja poliisi vaan jahtaa maita toivottavasti. Mutta nyt näkyy vielä paremmat Berliinin munkit kohta. No eipä se Tuossa on nimittäin hotdog ja musta mies. Musta mies! Ja mikä no niin, ovi auki tolleen miehäkkäästi. Hyi, mitä täältä? Nyt sensuroit. Jatketaan. Yritän sitten editoida tän. Ai. No ei tolla. Ei noi kädet mitään auta, ellei toi mikään teräsnainen. Tapa se no niin. Ota sieltä taas semmonen ketsuppi. Maistuu. Hei. Tulee mieli hyväksi. Meidän ketsupit loppu. Tää tyyppi varastaa meidän ketsuppia. Hirveet. Toi heitti meidän ketsupit oikeesti. Mielenpikas läppäindierusta, hei. Joo. Voi vitsi, kun ne on suojautu noiden... Siis Thompsonit nyt tehty tosissaan. Onks sul Thompsoni? Joo, nyt mulla on Thompsonin poliisit. Oi jee. Hei, tossa on gangsta-jengiläinen. Sitä ei oikeesti kannata ikinä tappaa. Muuten nimittäin kun kaupungin gangstat tulee. Kuten mullakin tapahtui vitsi Thompson poliisit ja gangsta-jengit ja mulla on kaikki aseet. Paitsi Thompsoni. Joo, nyt paskapuhet siksi. Paneustaa nyt. Ei, hei nyt rauhassa. Eikö mä vaan nyt voita sopia tätä? Kuka siellä ampuu? Kukka ampuu. Kukka ampuu. Joo, tämä sitten loppuukin tämän kertaisen jaksomme. Jotenka moro.